Tervehdys! Terveisiä Muuratsalosta. Eli lähiluonnon helmiä meinasin kuvata lisää. Ja tämä on tämä Muuratsalo kyllä melkoinen helmi. Tästä meinasin polkua seurata vähän matkaa ja käydä tuolla eteläpäässä. Siellä on Mikonniemen laavu. Niin käydä kahtoo sen. En ole itse asiassa itse ikinä edes käynyt siinä laavulla. On kyllä tiennyt vuosikaudet, että se siinä on, mutta ei ole tullut jostain syystä lähettyä. Se on kivinen ranta järven puolelta, niin ei ole veneelläkään tullut siihen mentyä. Niin käydään nyt kahtomassa. Täällä jossakin yövyn. Kalavehkeet on matkassa. Kalalla saatan käydä tuolla lammella ja juhannus lähenee. Mikäs täällä luonnossa ollessa. Niin lähdetään liikkeelle. Käydään kattoo se Mikonniemen laavu ihan ensimmäisenä. Näinpä sitä mennään. Kalavehkeet on tosiaan mukana. Tuossa on lampi. Ajattelin siinä käydä kokeilemaan, että onko siinä mitään syönnillä. Haukea ja ahventa siinä ainakin siinä lammessa on. Niin kokeilla vähän mepsiä uittaa. Ei mitään. Täällähän on mukava metsäpolku seurata. Helppoa hommaa. Nyt en ottanut edes karttaa mukaan, kun mä oon täällä sen verran rynynnyt ja könynnyt täällä Muuratsalossa, että tunnen jotenkuten. Onhan mulla tuo GPS-kello sitten ja puhelimissahan on nykyään kaikennäköiset GPS, niin ajattelin, että tämmönen lähiretki nyt ei vaadi mitään kummempaa navigointia. Tulipas tiheä mehtä eteen. Täytyy vähän kierrellä tuolta, josko se olisi vähän vähemmän tiheitä tuolla päin. Mäpäs näytän tosta. Se on tommonen rinkan kanssa ikävä kulkee. Kyllähän tuosta nyt läpi pääsis halutessaan. Katsotaan, kierrellään. Kiire ei ole mihinkään. Ei tänään ei ole tarkoitus paljon kävellä. Tuliskohan joku maksimissaan 6 kilometriä. Mutta jäkälää on, kauniita kallioita, ai että. Ja on hiljasta. Se on täällä, kun täällä ei ole teitä täällä eteläpäässä juurikaan. Niin saa ihan rauhassa kulkea. Tämmönen pieni laavu. Tässä nyt ei ehkä ihan nukkumaan mahu, mutta kyllä tässä makkarat paistaa. Tulipaikka on ja polttopuita on. Ja tää on tosiaan ristiselkä avautuu tuossa. Sudensaari näkyy tuolla kilometrin päässä suunnilleen. Siellähän on tullut kuvattua videoitakin ja varmaan syksymällä ehkä kajaakilla meinasin meloja kuvailla siitä videoa. Tai tytön kanssa käyvään retkellä. Kirvestä ei nyt oo, mutta koputellaan moralla varovasti. Siinähän ne tulet tekeytyy. Täytyy sanoa tässä vielä, kun on tässä laavulla, niin eli tää on Päijänteen virkistysalueyhdistys ry:n tulipaikka. Tarkoittaa sitä, että puista suoritetaan maksu. Minäkin se aion suorittaa, kunhan kotiin pääse. En taida täällä metässä viittiä ruveta makselemaan. Mutta jos tänne tuut, niin varaudu siihen, että vitosen maksu peritään tuosta polttopuusta. Se menee minusta hyvään tarkoitukseen. Pitävät yllä näitä tulipaikkoja. Mielellään maksaa sen vitskan siitä. Makkarat on paistettu. Oottele, että palaa polttopuut vielä hiilokseksi. Ei vitti jättää tommosia. Täytyy sammuttaa, kun ei tiedä, onko tähän porukkaa tulossa. Nyt on tosiaan keskiviikko, niin ei välttämättä ole ruuhkaksi asti ihmisiä. Mutta ei mitään, minä ootan, että puut palaa ja sammutan tulet ja sitten lähdetään jatkamaan. Ei muuta kuin matka jatkuu. Nyt seuraan tosiaan polkua, katsotaan mihin se vie.
Tässä kun kuljetaan, niin punaisia pisteitä on täällä polun varrella. Katsotaan mihin tämä polku vie meidät. No niin, ei se polku vienyt. Tai olisi se vienyt tuohon polulle, mutta se olisi vienyt tonne kauemmaksi. Niin ei muuta kuin tästä vaan synkeän metsän läpi. Käsittääkseni tuolla menee se polku, mihin minä pyrin. Tämmöstä. Melko tiheetä. Mutta eiköhän siitä läpi päästä. Se on tuo rinkan kanssa aina, kun se on sitten joka paikassa kiinni. Täytyy koittaa pujotella. Olipahan tiheetä mehtää. Nyt pääsin tähän vanhempaan mehtäosaan. Tulin tuo vituulikon läpi tuosta. Onhan se aika hankala pysyä suunnassa, kun ei oo kiintopistettä eikä pysty suoraan kulkemaan. Mutta mennään kohti Lullinvuorta. Käydään se luola tutkii siellä Lullinvuoressa. Tässä on tulipaikka. Nyt minä lähden ehtiä sen luola suuauko. Jätän tähän rinka ja kamat tähän tulipaikalle. Käydään ehtimässä. Joo, tästä se menee se pääsisäänkäynti. Eli se ei hirveä iso oo. Mäpäs kato tuo helpomman sisäänkäynnin. En viitti könytä tuonne kun yksin täällä on. Käsittääkseni se on tässä. Tässä se pääsisäänkäynti. En ole nyt kyllä 100 varma. Koitin kateilla tuolta kauempaakin, mutta en ainakaan löytänyt, että olisi ollut parempaa. No niin, eli tästä kun katsotaan tänne alas. Tuonne synkeää onkaloon pitäisi meikäläisen tiputtautua. Ei muuta kuin menoksi. Kameran pistän siksi aikaa taskuun, että en telo tuota objektiivia. Niin mennäänpäs alas. Nyt ollaan täällä kivien keskellä. Kurkataanpas. Tämmöstä synkeetä. Kyllähän tuolta pääsis. Itellä on tuo elintaso mahaan sen verran iso, että en uskalla. Ei hotsita jäädä jumiin. Mutta katsotaanpas minkä kokoinen tää luola on. Elikkä tämmösen koko luokan luola. Ei tosiaan käsi yletä kattoa. Tällä on pituutta. Tää on kyllä ihan näkemisen arvoinen paikka. Suosittelen. Jos tässä missään lähistöllä asut, niin ei muuta kuin Lullinvuoren luolaa kahtomaan. Mutta katsotaanpas tuo ulospääsy täältä, että miten se onnistuu. Koitetaanpas sitten päästä ulos täältä luolasta. Tää on tosiaan siis katto on ummessa. Täällä on hyvin hiljasta täällä sisällä. Ja nää on hurjan näköisiä nää lohkareet. Tää loppupätkä onkin sitten vähän ahtaampi. Siinäkin näkee vähän että no siellä on vapaus. Täältä pitäisi ulos nyt ahtautua. Katsotaanpas. Ei oo helppoa. Mutta yritetään, pakko on yrittää. Siellä se vapaus koittas. Ei muuta kuin könytään ylös. Semmonen luola. Ja on tosiaan tuo sisäänkäynti on vähän hankala löytää. Nytkään en uskaltanut siitä niin sanotusta pääsisäänkäynnistä ryömiä. Se olkoon nuorempien retkeilijöiden huvia se. Mutta suosittelen, käykää ihmeessä kahtomassa. Näkyy kartassa Lullinvuori. Polku tulee suoraan tänne tuolta Ojasenlammen suunnasta. Jes. Mutta nyt pientä paussia ja sitten kohti Ojasenlampea.
Lullinvuori on nyt ylitetty. Kulen tässä polkua seuraten Ojasen kallioilla. Eli Ojasen lampi on sitten tuossa ihan kohta. Sitten täytyy leiripaikkaa katsella. Mulla ei oikein ole käsitystä, että mihinkä sen laittaisi. Joko tänne korkealle tai sitten sinne alas. Tuolla alalla tietysti on varmaan märkää ja korkealla ei niin märkää. Mutta katsotaanpas. Tässä on nätin näköistä tämmöistä aukeata mehtää, niin helppokulkusta. Jatketaan. Ai että on mukavan näköistä tämmöistä jäkälikköä ja kivikkoa ja aukeata. Tähän nyt ei telttaa saa pystyä eikä viihti pystyttää. Tuo jäkä vähän on semmoista, että se ei tykkää siitä, jos sitä poletaan tai telttoja kovin pystytetään. Ai että, Päijänen näkyy. Ojasen lampi näkyy. On kyllä. Kahtokaapas. Siellä näkyy Päijänne. Ja Ojasen lampi on tuolla takana. Täytyy könytä tältä kalliolta vaan alas ja jos sitä vähän kalastelisi ja sitten sitä leiriä kahtelisi. Kiire ei oo. Juhannus on ylihuomenna, niin valosaa on pitkälle. Kello on jotain 7 repiä kohta, niin ei mikään kiire. Onpahan vänkyräinen kelo kanto siinä. No nyt muuttuu taas maisema. On tämmöstä synkempätä mehtää. Ojasen lampi on jo tossa ihan lähellä. Itse asiassa tuolla näkyy. Katsotaanpa semmonen mielekäs reitti tosta sinne Ojasen lammelle. Pannaan uistin veteen ja katsotaan syökö kala. Joo, hikinen urakka on ollut, vaikka kilometrejä ei tullut kuin joku 6 nyt. Mutta semmoista se on. Ojasen lampi. Tässä on tämmönen, mistä pääsee virvelillä heittämään. Ajattelin, että pistää tähän rinka ja kamaat ja verittää virveliä. Kokeillaanpas tulisiko mitään. Leiripaikka täytyy sitten vielä tosiaan etsiä. En taida tonne ylös enää viittiä könytä, että tästä jostain lammen ympäristöstä. Vaan onhan tässä lääniä. Ja hiljasta tuntuu olevan. Olisiko tämmönen kalikokätti tommosella vihreällä kumikalalla? Näyttäisi tosi hyvältä. Kalikokätti toimii. Pieni ahven, tämän vapauta. No, 1 kala nyt kuitenkin. Enkä kerennyt heittää, kun 10 heittoa. Tummia on ahvenet tässä, tää on aika tumma vetinen. Tommonen mutapohjainen lampi. Kokeillaan, tulisiko lisää. Ahventa on, mutta pientä on. Ja syönnillään tuntuu olevan. Tuommoinen. Tämän minä vapautan kanssa. Kalaa näkyisi oleva. Ei ole hauista vielä onneksi. Havaintoa. Se vie pian kalikokätin mennessä. Joo, vähän tuo leiripaikan etsiminen nyt kyllä kutsus. Niin mä taidan pistää rinkan selkään ja tuonne järven toiselle puolelle. Jotenkin mulla on semmonen kutina, että siellä voisi olla joku paikka, missä saisi teltta hyvin pystyyn. Siinä on tommonen soinen kaistalle, mistä pääsee hyvin heitteleekin sitten. Suunnataan sinne. Oho. Vähän on rapiseva silmä. Tässä kai se olisi yöpaikka. Vähän on huonon näköinen, mutta kerään nämä irtokepit, mitä tässä on. Niin uskoisin, että teltan saa ihan kivasti. Ja Ojasen lampi on tuossa ihan vieressä, niin
teltta pystyy ja sitten vaan voimaperäisesti kalastelemaan. Teltta on siinä pystyssä. Vähän tuossa syöpäsin. Makuupussi, makuualusta on valmiina. Tavarat on nätisti eteisessä. Virveli on valmiina ja kalikokätti kiinni. Nyt minä lähden kalastamaan. Haukea en nyt ota, vaikka mielelläni haukea syönkin. Nyt on semmonen tämän kokoinen paistinpannu, niin sen saisi aika monta filettä paistella, jos sillä meinaisi paistella. Mutta ahventa jos tulee, niin pistän tuota pannulle ja paistan ja syön. Ja täytyy tosiaan sanoa tästä Muuratsalosta, että tää on todellakin niin kuin lähiluontohelmi. Suosittelen tulemaan. Tääkin Ojasenlampi, missä nyt on, niin tuossahan menee tie tuossa lammen toisella puolella. Mutta se on yksityistie, siellä on puomi, että siinä ei paljon. En ole yhtään autoa kuullut, että olisi mennyt nyt, kun on tässä ollut. Ja yleensäkin hyvin hiljasta. Ja on vaikka minkä näköistä. On linnut laulaa ja kauriita on ja hirviä on ja kasveja on vaikka minkä näköisiä. Jos tänne tuut, niin selvitä kuitenkin nuo suojelualueet. Eli Pahkalahti esimerkiksi, niin siellä ei saa telttailla. Osa tästä alueestahan kuuluu siihen Metso luonnonsuojeluohjelmien niin kuin suojelualueisiin. Käsittääkseni niissä saa telttailla. En ole ainakaan koskaan kieltävää vastausta saanut, kun olen sitä koettanut kysellä. Ja kun ei ole kerta kielletty, niin on telttailu. Enkä usko, että siitä mitään haittaa siinä tuommoisissa on. Tämä Ojasenlammen rannat, tuossa on vieressä suojelualue kyllä, tuon puro jos seuraa, mutta tässä ympäristössä niin ei ole mitään suojelualuetta, eli teltta on ihan ok pistää. Mutta nyt höpö, loppuu höpinät, nyt lähdetään kalalle. On heitelty melkein koko tämä ranta. Muutama pieni ahven on käynyt nyppimässä. Yksi pari kiloa hauki oli kiinni, mutta onneksi pääsi irti. On tosiaan. Ei ole kalikokätissä peruketta. Hauki purasee tämmösen siiman hyvin äkkiä poikki. Ei se mitään. Mikäs täällä ollessa? Rauhallista on ja kaunista. On ulpukoita ja ihan lumpeen kukkiakin kasvaa tässä. Hyttysiä nyt on jonkin verran, mutta täältähän voi tätä suopursua ottaa ja tällä lailla muutaman lehen ja hieroo naamaansa, niin hyttyset kaikkoo. Toimii. Se voisi olla kulkuri iltakalja aika pikkuhiljaa. Kello kuitenkin jo 9 repii. Niin jos siinä oluen repääsis ja mulla on vähän Jack Danielsiakin mukana, niin maistas sitäkin. Sitten jos tuntuu, niin kalastelis vielä illalla. Mutta katsotaan. Nyt takaisin leiriin. Vielä yksi ahven tuli. Pieni on, vapautetaan. Huomaa tosiaan, että kalikokätti toimii. Noniin, se olisi kulkuri iltakalja aika. Tuossa on hyvä kaatunut koivu, niin siihen minä istaan. Kulkuri iltakaljana Summer Ale. Maistetaan se. Ai että, hyvä on. Joo, ei mitään. Ruokakalaa nyt ei vielä ainakaan tullut. Kyllä mä varmaan tässä illasta vielä käyn tuossa heittele. Tuntuu olevan tuo tulopää, niin tuntuu olevan semmonen paikka, missä paremmin kalaa söi. Että ehkä siinä vielä voisi käydä kokeilemaan. Isompaa siinä ei tuntunut olevan, pieniä ahvenia. Kuitenkin. Maistellaan vähän huurteista. Vaimo halusi tämmösen pullon johonkin askarteluihin. Tyhjänä ei löytynyt, kukaan ei lahjoittanut, niin mä vaimolle sanoin, että mä voin uhrautua ja tämmösen pienen pullon hörpätä sille. En nyt ehkä koko pulloa tänään juo, mutta maistetaan vähän. On kyllä. No ei se nyt pahalta haise. No ei se niin pahaa ole kuin mä muistin, mutta ei tuo nyt älyttömän hyvääkään.
Joo. Ei mitään. Kai sitä kalalle vois vaikka lähteä. Mä luulen, että ahvenen iltasyönti voisi olla kohta pian vähän niinku ajankohtainen. Katsotaan tuleeko mitään. Huomenta. Ylös on noustu. Eilen ei ruvennut enää kuvailemaan. Kävin tuossa kalalla ja yhden hauenkin, ehkä kiloinen hauki. Ja mutta sen vapautin, en sitä pitkin ruveta paistelemaan sillä mini-paistinpannulla. Nyt on aamupala aika. Vähän kuppinuudelia ja kahvia. Ja aamupalan jälkeen niin leirikamppeet kasaa, rinkka pakataan. Painan tästä Ojasenlamme sivua tuonne tielle ja siitä toiselle polulle ja kohti Naukulan laavua. Eli Naukulan laavu on vähän niin kuin päätepiste tälle reissulle. Tähän mennessä on ollut hieno reissu, vaikkakaan ruokakalaa nyt ei ole tullut, mutta mulla on kyllä ruokaa ihan tarpeeksi, että ei ole mikään vaatimus ruokakalaa nyt. Rinkka on pakattu. Leiripaikassa ei ole mitään roskia eikä ylimääräistä. Ei muuta kuin jalkaa toiseen eteen. Nyt minä sanon Ojasenlammelle näkemiin. Kyllä palaan tänne, tää on mukava paikka. Tästä lähden polkua seuraamaan. Tielle pyrin. Siitä sitten toiselle polulle. Naukulaa kohti. On hienot kalliot. Joo. Jatketaan matkaa polkua seuraten. Naukulassa olen. Eli tässä on laavu. Päijänteen ranta. Siinä on iso veneenlaituri, mihin pääsee vaikka vähän isommallakin veneellä. Eli tämmönen reissu tällä kertaa. Muuratsalo. Voin sanoa, että on lähiluonnon helmi. Vaikka useamman yhden reissu oli nyt, mutta ihan hyvin olisi voinut olla vaikka toisen yön sinne jossain Pelakallionlammen lähellä tai Suovuoressa tai Hakolan vuoressa. Hienoa luontoa. No, siellä on hakattu myös, mutta pääasiassa on ihan hienoa mehtää. Ja Ojasen kalliot, aivan mahtava paikka. Suosittelen käymään. Eikä ole pitkän matkan päässä. Että jos tuohon linja-autolla tulee tuohon Muuratsaloon, niin sen nyt ihan hyvin päivässä vaikka kävelee, kun ei painavat kantapuistoa. Ja jos julkisilla kulet niin kuin minä, niin linja 16 Jyväskylästä tulee Muuratsaloon. Kato kartasta, mistä polut lähtee. Siitä ei pitkä matka ole poluille siitä linja-autopysäkiltä. Ei mitään. Hieno reissu. Jos tykkäsit videosta, laita vaan rohkeasti yläpeukkua. Tilaa kanava. Mulla rupeaa 1000 tilaajaa jo lähestymään. Ja en mä tiedä, onko sillä mitään merkitystä, että onko 1000 vai 100, mutta kyllähän se hienoa on, kun 1000 ihmistä on tilaaja. Ja toki, jos tiedät joku kaveri, joka katsoo retkivideoita, niin jaa ihmeessä. Ja näitä saa jakaa ja saa kahtoa ja kommentoijakin saa. Ei mitään. Tämä reissu oli tässä. Minä hörppäsen vettä ja lähden linja-autolla. Seuraavaan kertaan. Moro!